Tällaista jälleen mennään. Tie 78 Puolangalta etelä. Vaihdetaan tuosta vähän paikkaa. Tässä olisi kellon 13.40 ja 23 kilsaa takana, 10% siis suunnilleen. Ja keskainen näyttää olevan 29,5 ja laskee koko ajan, mutta tässä on vähän ylämättä. Katsotaan minkälainen mäki sieltä tuli takana. Varmaan päin näy. Kohtaus ei sitten vähän isompi nousu. Korkeusero on 123 metriä ja jos se vaikka muutamaan kertaan jaksaisi ajallakin. Joo, katsotaan jos se yhden kerran pääsee ylös ja miltä sitten jälkeen tuntuu. Eipä siinä. Jatketaan myöhemmin.